No niin, nyt me tehdään tämmönen sokkosmoothie, Nilome ja uhri ja katsotaan mitä sieltä tulee. Ihan random keittiötarvikkeista. Kuitenkin niitä kaikki on syötävää. Hyvä, aloitetaan. Pistetäänkö nää? Joo. Pistetäänkö nää? Ei. Selvä. Pistetäänkö nää? Joo. Eikö ollut mitään? Pistetäänkö näitä? Joo. Laitetaan vaan. Mites tällainen, laitetaanko? Vaikka ei. Ei laiteta sitä. Mites näitä? Todellakin. Laitetaan. Niin, Laitetaanko 1, 2, 3 vai 4? 2. Laitetaan 2. Tää on varmaan ihan ok. Otas vielä vähän laitetaanko, saat valita, laitetaanko vasen vai oikea? Kumpi laitetaan? Oikea. Oikea laitetaan. Jos mä oon oikea kätinen. Niin, se on hyvä, jos on oikea kätinen, niin laittaa sitä sitten. Yksi. Noin. Sitten sit vielä viimeinen silaus. Laitetaanko tämmöstä herkkuu? Ja jos laitetaan, niin laitetaanko? Joo. Laitetaan, selvä. Mä ehkä tiedän. Haluatko sä vähän vai paljon? Paljon. Okei. Noin. No, mitä nää on? Noin. Sieltä kuuluu. Noin. Laitetaan oikein paljon noin. Sitten sun pitää vielä valita. Laitetaanko vasen vai oikea? Tää. Se. Selvä. Laitetaan sitä sitten. Noin. Noin. Mitä tää on? Mä kuulin jotain juomaa. Noin. Mitä vettä? Kuulitko? Noin. Sitten me ruvetaan blendaamaan ja tehdään siitä tommonen hyvä miksi. Pistetään vähän tekoa. Ne on sun tekemät kahvit. Noniin. Sitten otetaan joku kuppi täältä, kuule otetaan semmonen sun oma kuppi täältä. Toi on ihan sopiva kuppi. Noin. Tehdään tämmösen sun oman kuppi. Noniin. No parempi kuin et avaa. Miksi? Tehdään niin vaan, että Ei mä avaa. no avaa nyt sitten. Älä sit katso tänne Noniin. pöydälle. Sit sieltä otat. Mitä tässä on? Et katso tänne! Milloin se on mut... Sä et sä kattoo Nilo. Noniin. Tässä on tomaatti. Noniin syö nyt. Mä en pysty. Sinappi! Ja tabasko! Mut sä et nyt kaikki halunnut. Tabasko halusit ja sinappi. Heippa! Sä et halunnut banaania.